pieniä jalkapallojunioreita ja siinä tulee usein kommentoitu, että alas, ylös, ota kiinni. Ymmärrät varmaan urheilumiehenä tämänkin. Kyllä, kyllä, ilman muuta. Äänihän tässä menee, mutta ihan hyvä tunne on kyllä, että nyt me lähdetään tässä kotiin perheen pariin ja kampanja on tehty oikeastaan kaikki, mikä on voitu tehdä ja jäädään odottaa huomista. Mä mietin tähän muutaman kysymyksen, koska tiedän, että kello juoksee ja perheen pariin on kiire, niin ei, pitkään ei voi viedä, mutta tartun siihen, että 2004 lähdit eurovaaleihin ja Ben Zyskowicz tuossa kertoi, että Strindbergin terassillakin käytiin keskusteluja, niin olisiko nuori Alexander Stubb voinut jonain päivänä missään pienessä ajatuksessa ajatella, että hän on mahdollisesti Gallup-johtajana 27 tunnin päässä tasavallan presidenttiydestä? Ei olisi, koska siis mun ajatus oli se, että mä halusin ikään kuin tehdä Suomesta entistä eurooppalaisemman. Et se oli se perusjuttu, että jäisi Brysseliin ja siitä se kaikki muuttui 2008, kun Jyrki Katainen soitti ja pyysi ulkoministeriksi. Ja ei silloinkaan ollut niinku mitään kuvitelmia, harha tai muita siitä, että tässä paikassa oltiin. Ja kun mä jätin politiikan 2016-2017, niin tarkoitus oli tehdä elämässä jotain ihan muuta. Mutta ehkä tämä on myös osoitus siitä, että kannattaa olla fatalisti, että asioita tapahtuu elämässä. Ja jos Putin ja Venäjä olisi hyökännyt Ukrainaa, niin en seisoisi tässä tänään. Sitten toisena on tämä 0808 puhe. Se on oman tulkintani mukaan kaikkein merkittävin poliittinen tahdonilmaisu, joka teihin tai sinuun, tässä olen kaikkia muitakin sinutellut, niin on liitetty vuosien varrella. Mistä siinä 0808 puheessa oli kyse? No, se oli minun mielestä maailmanpolitiikan käännöskohta. Tietysti mä tunsin sen aika syvästi, koska olin itse sitä tulitaukoa välittämässä yhdessä Ranskan ulkoministeri ja Ranskan presidentin kanssa. Ja oli sellainen tunne, että ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Venäjä hyökkäsi toiseen valtioon, rikkoi sen suvereniteetti ja halusin nostaa esille sen rikkeen ja sitten myös perään kuuluttaa NATO-keskustelua, koska siinä vaiheessa tuli jo sellainen tunne, että tämä voi jatkoa. Silloin me ei tiedetty tietenkään Krimin valtauksesta 2014 puhumattakaan sitten iskusta 2022. Mä luulin, että Putin itse asiassa luuli, että hän pystyy tekemään saman, minkä hän teki 2008-2014 nyt tuossa laajamittaisessa iskussa. Hän on epäonnistunut ja osoittaa, että se oli yksi historian käännekohdista. Ja sitten tämä toistaiseksi mahdollisesti suurin henkilökohtaisen uranne käännekohta. Tämä traaginen brutaali hyökkäyssota alkoi helmikuussa 2022. Siinä aivan tämän hyökkäyksen alettua kävitte keskustelun puolisonne Susannen kanssa, joka liittyy nyt tähän hetkeen. Pyydän sinua kertomaan, että mistä keskusteltiin ja mikä prosessi lähti siellä sitten kypsymään. No, se oli tietysti, kun Susanne on ollut Suomen kansalainen ja asunut täällä nyt 15, kohta 16 vuotta, niin hän sanoi, että nyt Suomen on pakko liittyä NATOon, oli hänen tulokulmansa. Hän on hyvin epäpoliittinen ihminen, mutta hän sanoi, että turvallisuustilanteen takia niin hän haluaisi, että näin tapahtuu. Ja sitten tietysti niin kun asiat lähti siitä menemään eteenpäin. Sitten jossain vaiheessa aika aikaisin se sanoi, että mitäs jos tulee kysymys presidentin vaaleista. Ja sitten ruvettiin siitä keskustelemaan. Mutta se lopullinen päätös oli pitkä prosessi. Ja lopullinen päätös tuli itse asiassa meidän 25-vuotis häämatkalla tuolla Lofotenilla elokuun alussa viime vuonna. Että se oli pitkä prosessi, jossa mietittiin, että kävisikö näin. Ja jos isänmaa kutsuu, niin mennäänkö vielä kerran. Ja tässä sitä ollaan. Että hänhän on niin kuin omalla tavallaan uskallan väittää uhrannut enemmän, jos näin voidaan sanoa, koska hän on aina ollut oma uransa ja hän on pysynyt pois julkisuudesta ja nyt hän on ollut vahvasti mukana tässä. Mä oon hyvin kiitollinen hänelle kaikesta siitä tuesta, minkä hän on antanut. Sitten lopuksi otan tähän sen, että eilen tapasin 97-vuotiaasta isoäitiäni Helka Nurmea, joka muisteli, että hän Viipurissa oli Viipurin lyseossa Berit Stubb-nimisen henkilön kanssa samalla luokalla, pohti, että hän saattoi olla Stubbin sukulaisia. Mutta sitten siinä samalla hän sanoi, että hän jotenkin toivoo, että tulisi sitten valituksi Pekka Haavisto tai Alexander Stubb, niin että presidentti olisi ikään kuin oma itsensä. Instituutio totta kai määrittelee, pitää käyttäytyä muodollisesti, pukeutua jossakin tilanteessa hyvinkin muodollisesti. Mutta nyt vielä ennen kuin tämä instituutio ottaa mahdollisesti sinua mukaansa, niin mikä on se ajatus, että minkälainen se henkilö, jos tulet valituksi, niin pysytkö jollakin tapaa samana, mikä muuttuu, minkälaisia ajatuksia tässä aivan kynnyksellä on?
No ensin niin terveiset Helgalle ja Veerit ei ollut suora sukulainen, mutta varmasti joku serkku isovanhemmille, jotka on molemmat syntynyt Viipurissa ja isä syntyi sitten Käkisalmella. Kyllä jokainen ihminen tuo aina instituution oman persoonansa, mutta sitten samalla se tasavallan presidentti on ihmistä suurempi. Et siinä on ymmärrettävää, että siihen liittyy tiettyjä velvollisuuksia ja sitä pitää kunnioittaa, mutta eihän ihmistä persoonaa pois saa. Sitten toivoo, että hoitaa tehtävän mahdollisimman kunniakkaasti, oli kyseessä sitten Pekka Haavisto tai minä. Ja molemmat varmaan suhtaudutaan äärettömän vakavasti tähän instituutioon ja pyritään parhaamme tekemään, riippumatta siitä kumpi valitaan. Ja viimeisenä kysymyksenä se, että jos tulette valituksi, kello taitaa olla noin 6, sanonko, tässä on semmoinen 26 tuntia aikaa siihen, kun meillä on aika hyvä käsitys siitä, miten käy, niin mikä on se sellainen pohja, josta sitten ammentaisitte ja minkä ikään kuin lupauksen antaisitte siksi, että ennen kuin tulos on selvillä, niin tämä on niin kuin mielenkiintoista kysyä ja sitten kirjoittaa vaikka itsellekin päiväkirjaan, että mitä se presidenttiehdokas pohti aivan siinä kynnyksellä. Niin mikä on se kaikkein semmoinen suurin lupaus ja toisaalta se, mitä teillä itsellä päässänne mielessä tällä hetkellä on? Se on rauhanlupaus. Eli me ollaan puhuttu tietysti tämän kampanjan aikana paljon sodasta, Natosta, aseista, puolustuksesta. Ja se johtuu siitä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, jossa ollaan. Mutta Suomen tasavallan presidentin päätehtävä on rauhan ylläpitäminen Suomessa ja toivottavasti myös Suomen rajojen ulkopuolella. Että se lupaus on se, että Suomi on rauhallinen maa, meillä pysyy rauha, rauhaa välitetään ja 6 vuoden päästä Suomi on edelleen maailman paras maa asua. Näin, tässä se lupaus tuli ja tietynlainen rauhallisuus sinustakin tuntuu tässä huokuvan, vaikka ihmisiä on paljon ollut. Joo, ei tässä kannata ruveta hötkyilemään. Nyt lähdetään tässä metrolla kotia ja sitten katsotaan, mitä huomenna tapahtuu. Metrolla kotia? Kyllä, kyllä. No niin, ja itse asiassa sen verran vielä sanon, tässä oli ne varsinaiset kysymykset, mutta ennen kuin toivotan tuota Alexander Stubbille kohtuullista menestystä, kuten toivotin eilen myös Pekka Haavistolle, niin sanon, että tämä, kun hän kertoo metrolla matkustavansa, niin olen kerran ollut aikaisemminkin Tapiolassa, kun hän hyppäsi metron kyytiin, kun olitin haastattelua tekemässä, joten siinä mielessä tämä ei ole tämmöinen kampanjatemppu. Ei, mulla on ihan HSL-näppiä, toimii. No niin, oikein hyvää illanjatkoa ja kotia kohti, oliko se näin? Kyllä, kiitoksia. Näillä mennään. Kiitos. Näin. Siinä oli Alexander Stubb Iltalehden tällaisessa erikoishaastattelussa vielä aivan tässä kampanjan loppumetrien huipennuksessa. Ja hän antoi rauhan lupauksen sen, että tasavallan presidentin tärkein tehtävä on rauhaa turvata suomalaisille ja sitten lisäksi hän nimenomaan arvioi, että miten tämä muuttaisi tämä presidenttius, niin hän aina sanoi, että tämä tämmöinen instituutio totta kai asettaa raameja, ottaa mukaansa, mutta ei ihminen on kuitenkin pohjimmiltansa se, mitä hän myös itse on. Ja sitten hän kertoi, että kun tästä taustasta sen, että kun Venäjä oli hyökännyt Ukrainaan, niin hän vaimonsa Susannen kanssa keskusteli, että Suomi pitäisi ensin saada NATOon ja sieltä helmikuusta 2022 alkoi sitten kypsyä tämä ajatus presidenttiehdokkuudesta ja lopullinen päätös syntyi parin 25-vuotis häämatkalla Lofoteilla viime kesänä ja tämmöisenä ja häämatkan ohjelmaa oli ollut sitten Stubbin kanssa suunnittelemassa Norjan pääministeri Jonas Gahr Støre. Ja nyt hyvät ILTVn katsojat, kaikki on tässä vaalikampanjan seurassa annettu. ILTVn erikoislähetyksessä on vielä Pekka Haaviston kampanjan huipennus Teiskosta, Pirkanmaalta, Haaviston juurilta. Alexander Stubbin vaalikampanjan seuraus on Iltalehden osalta tässä. Satoja juttuja Stubbiin liittyen henkilöhaastatteluita alkaen sieltä viime kesästä. Se on demokratiassa median tehtävä, meidän kansalaisten tehtävä, meidän iloinen oikeutemme, jotkut pitävät sitä kansalaisvelvollisuutena, mutta meidän oikeutemme on mahdollisuus äänestää vapaissa vaaleissa. Kehotan kaikkia käyttämään äänioikeutta ja toivotan kaikille suomalaisille ja ILTVn katsojille rauhallista lauantai-iltaa. Minä olen Lauri Nurmi, Iltalehden politiikan toimittaja ja huomenna on juhlapäivä, demokratian juhlapäivä. Näihin vaalitunnelmiin kiitoksia.